Ei mitään vittua, J.P. Sun on taas väärässä päässä nuo housut. Oi vittu! Persettä päivää. Mites savuttaa? Mitäs tässä? Tultiin kertoa sulle törkö sanomaa. Alamaailma haluaa sut. Tä? Alamaailma haluaa sut. Ei vittu näähän se kuselle. Ei. Hyi saatana. Ei, eli alamaailma haluaa sut. Okei. Okay. Onko sä töissä? Joo. Onko vaimo? Oon. Onko lapsia? Yksi. Koira, kultainen noutaja? Joo. Kuka vie ulos iltasi? Niin siinä viet, niin kun sanotaan. Mites kakka, kerääkö kiltisti? Niin kerää kiltisti kakan, eikö vituta? Eikö vituta aamuisin, eikö väsytä aamuisin, eikö tunnu siltä, että ei tää voi olla tässä? Jotain muutakin pitää olla. Tuntuuko siltä? Kerro. Tuntuu. Niin, no mä tiedän sen, koska mä olin joskus niin kuin sinä, tommonen 75 kilon uraohjus. Mutta en oo enää, mä liityin kerhoon. Pääsin kaikista riippakivistä. Ei enää tarvi raahata vaimoa, ei perhettä, ei asuntolainoja, ei pankkitilejä. Mitään ei tarvi raahata mukana. Mulla on helppo ja vapaa olo. Riittääkö mä huoraan ja verän kamaa? Milläs kuulosta? Tässä hommassa ei ole deadlineja. Okei. Nyt sä oot kuullut tällaisen törkysanoman, että vaihtoehto on. Haluaisitko tutustua vähän tarkemmin? No voisin mä itse asiassa. No kuule, sä oot tervetullut tuonne meidän kerhotiloille. Pirjä. Niin, no pirjaa joo, on siellä muutakin, ei se vaan, että siellä on koko paletti. Okei. Istutaan iltaan, vedetään kamaa ja pannaan huoria, niin eiköhän me siitä löydetä yhteinen sävel. Rauhoitutaan vähän pentsoilla. Niin, rauhoitutaan pentsoilla jokkuulle. Mutta hei, kiitos sulle tässä vaiheessa ja mä odotan innolla, että mä nähdään sut jonain aamuyön tunteina. Ei muuta kuin tuo, niin yritä päästä eroon riippakivistä. Liity meihin. Ei muuta kuin viet koiras piikille ja muija pakkaseen. No niin. Hei. Moi.